Gajo que dá seta, mas. É, vale-me nesse que o pai vai me ir em rede, que é. Ah! Colomas. Tämä on saatu tänään aikaiseksi. Me on nähty poroja. Käyty kaupassa. Marja, kyllä. Mitä tykkäsit Levimarketista? Se oli kauhea. Ja me on ajettu pillurallia Levitunturin ympäri. Ja illalla me mennään ehkä sitten vielä laskemaan mäkiä. Pulkalla. Ei me ehkä haluta, tää on ehkä ihan hyvä. Lähdimme etsimään pulkkamäkeä Tunturin laelta. Löysimme Winter Wonderlandin. Tuolla on jotain hautakynttilöitä. Edelliset pulkanlaskijat on ilmeisesti kuolleet. En päässyt kovin pitkälle. Siistin näköisiä mötköjä. Mikähän toi mökki on? Okei! Eikä kaakoja! That was awesome! Okei, uudestaan kiitos. Sairaan hyvä. Naama on jäässä. Okei. Tuolla ollaan pimeässä tunturissa. Valot sammu. Joo. Oli hauskaa. Joo, nyt tulee semmonen, kun valot sammu, niin tulee se pieni pelkpersi siinä, että tuolta tulee jotkut prätkähiiret lumikelkoilla tuolta. Niin tuolla ne menee. Rinteen takaa äänet vaan kuuluu. Itse asiassa. Tarvis varmaan poistua.